Joo, kyllähän se on valtava suuri ero, se tekninen kehitys, joka nyt tapahtuu siitä, kun mä aloitin, ja myös siitä, kun mä lopetin. Mä joskus 60-luvun puolivälissä niin menin eläkkeelle, ja silloin just oli tämä taittovaihe, missä mentiin digitaalisiin kameroihin, ja sitten koko kuvan käsittely lehdessä muuttui kokonaan. Mä en ollut mukana tässä niinku muutoksessa. Totta kai mä tiedän, mitä digitalisointi tarkoittaa, ja mulla on digikamera itse, mutta mä en saanut siellä lehden puolelta, mä en saanut niinku silloin sen koulutuksen tai sen, että mä olisin ruvennut siellä käyttämään digikameraa. Mä oon aina käyttänyt rullafilmiä ja tavallista kameraa. Mutta tänä päivänä se on ihan niin kuin se on vallottanut koko valokuvausalaa enemmän tai vähemmän. Kaikki käyttää digikameroita ja sitten pystyy itse ilman pimeää huonea käsittelemään ne kuvat ja saa kuvat niin kuin esille. Ja sehän on aika mullistava asia. Ja kyllä mä ymmärrän sen, että nämä kuvat näyttelyssä on kaikki digitaalisesti tehty. Ja mun poikani Steffe on erittäin taitava tässä asiassa, että me ollaan yhdessä tehty negasta, ensin skannattu negoja ja sitten tehty digitaalisesti tulostettu kuva. Ja laatu on niin hyvää, että mä en usko, että mä olis mitenkään saanut parempaa vanhalla systeemillä seistä pimeässä huoneessa ja tehdä kopioita. Se on ihan varma. Mä joskus aikoinaan on seisyt ja tehnyt kans johonkin muihin näyttelyyn ja uinut melkein tuommoisissa kehitteissä ja kiinnitteissä ja huuhtelussa ja muuta ja sitten kuivattaa niitä ja prässätä niitä ja oi. Että kyllähän se menee. Ja nykyään kans nämä digitaalikamerat, nehän on kantavia tietokoneita ja kaikki laskee itsensä. Mitä ei tarvitse valokuvia ollenkaan vaivautua, että jos panee automaatti päälle, niin sehän tulee kaikki niin kuin ilmaiseksi. Ja ainoa mikä nyt on ihan sama kuin millä kamera tahansa olisi kuvannut, että totta kai kuvaaja tänään on yhtä paljon niin kuin tärkeä ja kaikista tärkein se, mitä ne kuvaa, se aihe, koska se voi olla sitten millä kameralla tahansa kuvattu, niin aina on aihe, niin kuin se, joka määrä, onko kuva hyvä tai huono. Että kyllä tänään näkee sekä että hyviä kuvia että huonoja, niin kuin silloinkin.